pam pam param pam. Go, go, go! Voi vittu, varmaan... Toxin screen down. Loud player standing. Spike down A. Ne tuli joka puolelta. That Reyna won't touch a soul. I'll make sure of it. Ai niin, mä oon keijä, jos mä et ole puukkaa. Mä unohdin. Mä en puukataan miestiin. I'm saving. Oho, en heitäkään. Koska mä feilasin sen. Hyvä. One enemy remaining. Sorry, jos sain siellä joo. Joo. Takana. Last player standing. Oi vittuo. Mun näkyy just vittu olkapää. No voi, kökäre. Joo, siellä tuli blindi ja tällä puolella mun pitää ottaa stunni. Plan is... Never mind, just keep blowing them up. Let me show you how the boss does it. Let me show you how the boss does it. Oho. Ai, nyt on vitusti siellä. Ja odotaan, että tulee päästä ja sen. Sen maa, Sage. Enemy remaining. Spike down B. Nice spray. Okay, they tried. Now it's our turn. Liti uti. Shutting them down. Neste tyhjä. Over. Elbow. Vittu.
busy boy. Varmaan toi aina sulle ultiin nyt, kun sulla on pommi. Ei ollut pommi, joku on ultia. No se varmaan droppaa sen taas johonkin tuohon. Knife tuotti eli Nessa. Mä en voi nyt mennä sinne suojaukset fiilikseen, ettei se vitun molo siellä mun eteen. Joo, se melkein molotti sun puolia. Jep, mä oon yhtään saa pää. Pam pam pam. Ei niitä spawnista. Tule takaa. Oh, niin kuin edestäkin. One enemy remaining. Sulla on kyllä rahaa. Niin me ollaan myös. En mä tiiä. Niin on Phoenix ulti, että saattaa pushaa heti alkuun. Double doorsa joku. Spike down A. Se Phoenix katto sinne taakse, mä ajattelin, että se nappaa sen, mutta eipä se kattonut sitten sinne. Mistä se ne on? Watch your eyes. Okay. Watch out. Mä menin ihan vitun lähen pois sit, saa vitun kauas sit seinä. Silti se reissu se mua opil taas, kun mä surrendadään. No, surrendää vaan. Surrendää, kun se päästää puolustaa, sit me ehkä vihdoin johdetaan vähän. Neoni 101. Ne on kuollut.
here. Dropped. Niitäs mäkkärillä. One enemy remaining. Kuol. That was embarrassing. Onneksi. Kukaan ei ehkä nähnyt. Mä en ikinä edes nähnyt tätä vitu oppiskin, niin. Haluatko sä nähdä? Siinä on tommonen nalle. Mä en ikinä nähnyt tätä oppiskin, niin. Here I go! Tää on joku riikolori varmaan jostain. Oho. Oh, tiedätkö mitä tapahtui? No. Vittu sätsellä siihen, mihin mä kurkkaan. Niinku, miksi? Kiva, siinä on kurkkaa mitään, kun mut vittu pompaltaa vittu muualle sinne. Toxins going up. Tästä puuttuu enää vaan. Et Keko ja sinä tapatte mut. Ja kerro. Nyt on kaikki tappanut kädet. So don't embarrass me like that, please. Et vittu reissi nyt tuu tänne, missä minä menen. No niin, kiitos. No vittu se tulee taas. Menen tonne. Let's go! Nyt se ei pääse pois. Piti kuolla. Phoenixen ulti kuolla. Oppi kuolla. Vittu. Miksi just katoi korttaa? Tule mäkkäri, tulee Reina näki. What? Mä flikkasin ohi. Niinku mitä vittua tää tekee? No se voitti peettä. Kaikki ketä me oltiin nähty, niin ne vittu me tiedettiin mistä me oltiin. Ne oli noi kaikki. Nyt se lähtee tekemään jotain tollaista. Elbow flank. Elbowsta nestiin ja sit niitä spawnin ja sit mäkkäriin. Nice. Sillä oli joku elämää suurempi suunnitelma. Joo, mä menen jostain tuolla, kun mä en halua. No itseasiassa, nyt mä voin tulla tuolta reissin. No mä heittää se puukon tänne. Aha. Toxin screen down. Thank you.
Ai mitä vittuu? There. Ei, se taitaa olla aalla vielä. There. Varmaan siellä jossain halleissa. Spike carrier is down. Aha. Spike down A. Se on heti oikea. Careful now. One enemy remaining. Reloaded. Meillä on kevyet 21 tappoa. Pää meni takas, jos sä näet. Onks mulla Phantom? Varmaan se ties, että mä näki mut tuon. Mitä vittuu? Alkoo toi hakkero tai jotain. Jep. Miten vitus se voi tietää, että mä oon siinä? Ja no näin. Ei mitenkään. Meni sinne smokkiin, se näki sen. Mut ei se tullu sinne. Last round before the switch. Spend your gas. Drop? Don't look back. Onks nestys? Spike drop. Here we go. Hoi! I'm pissed. Mä voin ottaa sen ultin pois. No niin, kiitos. Sori. You will not kill my ally. Saa kemi edes. Someone's B. One enemy remaining. Time to die. Last player standing. Switching sides. Okay, I only have like 78 grenades left. Hopefully that's enough. Ajatteko te pussaa täältä? En mä tiiä. Tää reissi näyttää, että se lähtee pussaan, niin mä tuun tähän midiin kurkkaan varmaan tonne halliin. Tämä on spämmi. Tasan tarkkaan sinne, mistä mä ammuin. Joku noista. Vaikka mulla on ghostit. Takan! Mä en tiedä siis nyt mistä tuli. Spike planted. Joo, se oli classic spämmi. Last player standing. Toi Reino saa spämmää takas, vaikka mä ammuin ghostit sen seinän läpi. Got him. Ok.
Mä reporttaan ton vallista. Mistä? Tupaa häkki. Halli tyhjä. Tiesit mä olis... Joo, se ne venäläiset. Tietää joka kerran. Missä mä oon. Se spännäs vittu se sun seinä läpi. Tasan tarkkaan missä mä olin. Roastin. Spike planted. Ottaako sen toisen aseen, niin tarvitsen lataa. Last player standing. Aha. 14 tuli aika pitkä matka. None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that? Go, go, go! Mitä vittua? Mä en mukaan osunutkaan sitä jalkaa. Ne on niin 7-8. Spike down B. Mä kuolin 4 kertaa toi Reino. Haisee vähän... kuselleen. Minä ainakin reporttasin häntä, että hän näkee seinien läpi. Ai saatan, sä oot muilla päähän. Panttomilla. Voi saatan. No elbowit. One enemy remaining. A. Oho. Reloading. Oh, Godilock. Godilock. 1960. Minä osuin Reinaa päähän. Ne on sun mua päähän. Jos se ottaa, tulee aalle. The hunt begins! Varmaan kuulet sen Reinaa. Valla. Suppressing! Enemy suppressed! Reina on. Spike planted.
What? What? Näikö se, miten se tappoi mut? Joo, millä se ampui sua? Bulldogilla. Joo. Niin mä ajattelin, koska se tappoi mutkin bulldogilla. Toi oli vähän interesting. One enemy remaining. Come on, let's go! Ja vittu, Sage ei ollu. Aameenis. Vittu se voi olla. Sekunti. Mis vittu tää Sage on? Jaa. Tekee taas tuo Time to Galaxy vittu flankkii tuo. Can I get a drop? Tänne tulee alle. Someone's A. Hoi! I'm pissed! Se neoni näkynyt. Mhm. 72 neoni. Päättäisikö ne B:llä? Joo. Ei kun alle. Someone's A. Enemy remaining. No tos. Hyvää työtä. Vittu, tässä on tää myrkky. Se on siihen palvistunut. Launa palvistunut. Phoenix palvikinkku. Mulla on paljon rahaa. Myy ruusu, anna keko nostaa. Eikä ole vähän. Kiitoksia. Joke's over! You're dead! Someone's A. Alle. Tai sit ei. Hallis kuoli toinen. Toi ei ollut se, kenet se näki. Oh, mä myrkytin sen. Spike planted. Phoenix on vielä hallis. Silleen enää flashii. Okay, 102 siihen Phoenixiin, mutta se varmaan kyllä tuosta persepyllystä. Saata. Last player standing. Silmä. Voi vittu. Mun olisi pitänyt jäädä sinne B:lle. Cheat. Osahtaa, se räjähtää, se räjähtää. Mä kävin kattelee. Mä se Phoenix tulee. Mä tein, se on palmiin. Se on koo. Lolssi. Kääntää. Fight till the end. No matter what. Ei me nyt tässä vaiheessa. Ei nyt enää. Nyt ei. Aspyyksiä. Aspyyksiä menee yhkä yhtä hyvin kuin mulla. Ne on kuollut, midis. Joku spreijas täällä aalla. Aalla, okei. Halli tyhjä. Minne se tuli? Ahaa.
täällä on obi. Joo, mä tiedän, niin Raasella. Se ampuu sen liikkeestä, se osuu. Mulla on molemmilla opit. Mulla on opit. Jep. Vittu. No eikö venäläistä? Perseet. Charge and shoot. Easy enough. Tänne alle, kun on tullut tänne aina. Se oli tulta sen niinku se Joker. Sitten ei edes päässä, niin joutuu tuon B:lle. Pamparam param. Tuka on ehkä B. Oho, mulla on sit varmaan katsin mennä B:lle. Jep, ne menee B:lle. Varmaan plänttää sen. Täältkö kuulu ääni? Vittu! Mä flashannu ja purkaan. Neste on sit paro. Ne varmaan double. The hunt begins. Last player standing. Match point. Nobody's a hero when they're crying for air. Mikä vaan B:lle, mä ottaa suoraan taa. Joo. Sulla laittaa sen B-vallin kyllä. En mä tiedä, mitä on hyvä puolustuspoliisi. Se oli kissit siellä. Ai, Reina. Sagelou. Oh, me oli B. Planted. Last player standing. Attackers win. What the hassuka? Elku, naa, hyppä. Ok, mä raportin. Ottaa ne uudestaan. Mitäs me sitten tehdään? Mennäänkö vielä? Puolesta. Mennään. Ehkä me joku vielä voitetaan. No, katsotaan tää. Ohoho. Tämmönen red carpet. Mä en tiedä, miksi meillä tulee koko ajan Diamondia vastaan. Mä en tiedä. Se pitää Diamondia. Oliko se Reino vai Diamondi? Haven. Tää on se, missä on... Oma. Ai, tää on se.
Oho. Oho. Nyt kun kertoo, että tää, niin meidän seuraava närästys, toveri. Ei mua närästä. Ainakaan just nyt. Hei, meillä on melkein All Spider-Man meme gang. Ai niin, mä muuten kysyin Elliltä siitä ei ensi, mutta seuraavasta viikonlopusta. Niin ainakin Alisa ja Janette ja Ville ja Elli on tulossa. They think they can walk all over my turf? I think it says otherwise. Ah, just ne. Eeva ei vai tulos. Oi kikkare. Eeva ei ole tulossa. En mä tiiä. Täytyy kysellä. Tää oli tämänhetkinen tieto. Mut meillä on ensi viikolla yhdet pippalot siellä Tampereella, niin sit ehkä se. Hei! Kukas tää Reina? Se nappas mut nurkkaa. Mä ajattelin, että mä olisin tunnut sulle se kurkaa. Mä olisin nappannut. No, mä oon siis vaan... Päästä mut pois! Mä oon tunnet shorttiin, jos sä haluut. No vittu, vittu saatana, onko mennä? Anna mennä. Joo, ne tulee tänne. Mitis tulee? Grenade! Joo, ne on A. Kaks A, Chamber ja Reina. Ja joku käveli tuolla. Oi, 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 siellä on kaks midissä ainakin. Last player standing. Ja tässä se juksi vielä hauin. Tässä se osui ykkösen päähän. Mikä pirsi. Chamber oli sit vielä. Voi vittu. Varmaan ne lähti. Spike planted. No noi oli menossa tonne B:lle varmaan koko ajan noin muut. Vittu. Okay. Vittu! Se oli siellä. I'll do my job, you do yours. Good job, nice try. No kun se laittoi ensin vaan nice, niin se varmaan ajatteli, että se vaikuttaa siltä, että se on vaan silleen... Nice. Voi vittu! Se Reina vittu saatana aluksi osti saatana ton toisen aseen. Mä luulen, että sä halus vittu täällä. Bubble Bridge! Let's go! Mä tahan sit, kun nostat valli. Joo. Aha! Mä en teleportti sitä taas. Kuka teistä ei kuuntele niin tään, jopa mä kuulin sen äänen. Mä luulen, että se oli vaan joku blind juttu. Ei niinku tainnut olla. No, jääkö sen blindi? Blindas meet. No joo, se blindas meet. Blindas se eka. Last player standing. Se osas kuukka just oikeassa aika. Drohuusvinja. Mä ees kuullu, et se juoksi sieltä. On niinku käveli siihen nurkalle ja sitten sprintasi. Oho. What the fuck? I don't like your toy cipher. Don't spy on me. Haittaa, kunhan sinne osas täytyy. Oho, eihän me
minä osunut siihen alle. Vaan se ampui sieltä windowsta, niin se ei ollut ihan heti tullut siihen. Enemy spotted, ei. Juoksu. Ja pitu kovaa. Spike planted. Enemy spot. Clear it out. Bomb reloaded. Mitä saatanaa? Mistä se ampui mun? Mistä se ampui sua? Päästään nyt Reinaa. En mäkään. Be mindful of their chamber. He does not miss much. Jättiin sitä yksi sitten. My eyes are down. Oh. Feeling faint. Here. Plastic. Worthless. Okay, bo. Reloading. Spike down A. Tuolla vuolesta tänne. Having their vision. Someone is aiming. Minä oletko tarvi. 30 seconds left. Amen. Se on just se. Enemy remaining. Jätti on spike down A. 10 seconds left. Me vaimme Cruise ottaa toi ase tuo takaa. Cruise senkin, että sä tapoisit ennen. Juu siinä. Don't worry. Mä en kyllä ottaa sitä. Niin, vaikka kävelit sieltä. Mä en keskittynyt silloin, kun... mennä tappaa se omeni. Onko? Pam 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 pam. No vittu nää menee tänne. Where are you? Where are you? Mä voin pitää tässä. You want to play? Let's play. Nyt kuuluu. Midis. Reinakin on midis. Joku muu oli kaikki. Ai vittu. No voi saakeli, mä en just ehtinyt laittaa sitä. The hunt begins! Mä en sama, joku kuuluu Garages. Mut ei se ampunut sua Garagesta. Ei, se ampui Longista. Joo. Mä... Se hämäs mua. Dead. Arake. Vittu! Piti taas vielä lähelle kulmaa. Se meni kyykkyyn. Ei joo. Tähtää. Oho. Hitaat. Mä hitaat reaktiot. Spike planted. Ai saatana. Cutting their vision.
Ois ulti. Morlakin. Vai käyttää sen eka. No mä ehkä menen tonne A-alle. Okei, mä ehkä menen. Mä laitan vallin B-lle, tai siis C-lle. Se ei oikein enää ihminenkään. Tää räntä alkaa nyt. Grenade! Joku tulee karakesta. Tapa se ylhäällä. Miten sä et kuule, kun se vetää sen uptäti ylös? Spike down, C. Mitä vittua? Cutting the vision. You will not kill my ally. Mene meni se. Oo meni. Reloading. Vittu se on. One enemy remaining. Näkis teleportasi ihan kiesti. Ei tuolla. Scatter! Tapa sen tosta, se droppaa sen pommi. 30 seconds left. Käänsellaan se heti. Spike planted. Kyllä siinä sen ehtii. Näinkö, jos sen ampuu, se, siis se droppaa sen pommi, mutta se leporttaa sen siltä takas. Se droppaa sen pommi. Here. Laita niitä ääniä kovemmalle. Kyllä mä kuulin, että se meni ylös, mutta mä luulin, että se lentää. Missä? No sillä, että se olisi laskeutunut siihen mun eteen, että se olisi hypännyt sen vuolle ylös. Ei se enää lentänyt. Mikä ajattelin, että se lentää? Se varmaan loppui se ääni. Koska hän oli jo siinä laatikon ja hän mua ilmasta mua ampunut. Slaidaan silleen, että se droppa niin kuin tulee just oikealle korkeudelle ja sitten kuule, kun se laskee siihen. Ja ainakin kuulin. Out of charges. Ja tuli jumpii kapselle. Siis paljon hälinää, mutta ei oikein näytä sille, että ne menee minnekään. Hyvin hiljasta. Hyvä, saada, että ne pussataan. Aa. Se on plus vaikka 95. 30 seconds left. One enemy remaining. Reloading. Ai kaikki olikin ase. No, haluuks joku taupin? Aloitta. Voisitko sua? Kiitos. Mitun Sager tää jumpu piikkaa, mikä perse. Otan se kaksi kertaa, se vaan käy kattoo, että onks tää siellä mitä. Nyt mä ulttaan tänne siellä. Don't get in my way!
Ah, se on vitu hiljasta. Aalla joku. Onks ne siellä alla kaikki? Mutta me ei kannata välttämättä mennä sinne. Spike down A. Spike is A. 30 seconds left. One enemy remaining. Mistä se on? Heavenis. 10 seconds left. Meillä on tos paikka. Loppi. Skilla on tää hienoja skinejä mulle, saatana. That's why I like Nesquik Crunch. Get out of here. Jet's grounded. Vittu, mä laittoin jo. Jätti kuoli ultinsa kanssa tänne. Muuten aika hiljasta. Ai vittu! Jaha. Chaperil oppii ja se omena oli kans jossain. Meidän reinforcea tuota A:ta. Toi Reina pystyy kuttaa tuon sen heti. One enemy remaining. Spike down A. Hyvä Cleo te bandaa. Give me a moment. I need to set back up. Pitusti rahaa. Let's have some fun. It is cool. Valli ylös. Bomb buddy out. Yep. Grenade. Sä voit laskea sen, koska niillä on jettis matkilla. Spike down, C. Laske, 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 laske. Laske. Niin vittu se meni se momentti. Ai se on tossa, se on side. Mä kuulinkin, että se teleporttaisi tänne. Joku, mä mietin, kun mä kuulin sen teleportin, mä katsoin taakse, ei näkynyt mitään. Näkyy vaan keko. Mä luulin, että mä vaan kuulin väärin. Ei se lähtenyt bussaan. Ja tiedät, että mulla oli oppi. Minkä takia se on tullut vaan kylkeen. Anna kysyä eilen, että onks Keko sun oikee nimi? Mä vastasin, et ei. Koska sen oikee nimi on... Mä vois tää näkyä sanaa. Mä viipee mun.
laske. Spike down mid. Here comes the party. Kaikki siellä! Tää loo meni sit jossain ja sit Sakekin on jossain, se on vissi tos smokeis. Sake tappo mut sit, kun mä menin takas sen smokeen. Ei pudonnu pommi. Oh, nää voi tätä kaks veli. Nyt putos pommi. Spike down, C. Sake oli, se oli kai saitio, mut en tiedä missä se on enää. Thirty seconds left. Oh, must rush this. Ja mennä puukottaa sen. Täältä asematkan varrella. Ah, se vaihtoi paikkaa. In a fair fight, I'd still kill you. Varmaan se ei olisi tappanut mua. Jep. Jos se näki mut. Jep. Last round in the half. Spend those creds before we lose them. Näissä haviissa tapahtuu aina autoin. Mitä, oliko se loppi vai? Ei. Se teille, eikö se smoke, eikö se blind damage? Tää smokes. B? Eikö on se A? Oli kaksi tyyppiä. Ulti, no Adari teikkaa. Mennä, mennä. Meillä on vaan kolme ultia. Ampua sitä. Saa ampumaa päähän. Switching sides. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. That's what I like. Oho, mun pingi sekos nyt aivan kokonaan. Jep, 400, 200, 100. 43. Mitä vittu siellä tapahtuu? Ai vi... Varmaan oli tuplasti garagessa! Last player standing. Aha. Oli kaksi tyyppiä garagessa, mitä saatanaa? Ah! Jälä Magebank Ghosti, sä hieno. They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage. Mitäs me tehdään? Mä tuun mulla klasulla. Mulla on vaan klasulla.
Kyllä mä vastaan Marsani. Sale ampui jotakuta pää. En ampunut. Oikeastaan ikuisuus menee loppuvasti. Miksi mä tein näin? Vittu. Vittu. Tää on tyhjä. Oho. Oi jee, mä sain sen silleen, että se menee tuonne. Miks pitäis meidän spike on tuolla? Oho, mä sanoin vaan muilta kuin tän päähän. Lähtee meidän bougie. Tuossa lukeeko vähän HP? Vittu, mullakin on vähän HP. Ei näe. 30 seconds left. Ei siinä pitää. Ai, siinä on joku. Ei tei. Tulee karkeasta. Mä arvasin, että ois käy noin. Kuului jo se, niin kun se juoksu vähän, että se lopetti juoksemiseen. Se on ihan sika lähellä, kun se alkaa hiipii. Mä yritin rämpyttää mun hiirtä, että se olisi mahdollisimman nopea heittänyt sen, mutta ei se heittänyt. Mä mietin liikaa. Liian pitkään. Sekunnin kaksi liian pitkään. It helps with accuracy. Vaikka olisi ehtinyt heittää, se olisi vaan juossut läpi, koska haluaisi sen hiipimisen, kun se on tarpeeksi lähellä ja vaikosti sitä. No, mutta sitten siihen olisi ollut vähän tehty damaa, kun mä olisin ampunut sitä. Se on varmaan riitä. Vähän söpöspray! Oi, se hävisi. Ai se vitu liituaasi. Ei, kun semmonen... Siinä oli joku semmonen bussi, missä oli ihmisiä ylhäällä ja alhaalla. Semmonen värikäs. Ahaa, miten toi osuu Guardian ilmaa päähän koko ajan? Kaksi kertaa. Oi. Siellä on puoli, sinne ei kannata mennä. Reloading. Hakee 101 sitten. Spike down mid. Dusted. I have retrieved the spike. One enemy remaining. Last player standing. Varmaan sieltä tuli yksi lisää. Yeah. Mä juoksen jonossa. Possu juna. Ai. Me vaan bländöön yhdeti. That's why I... Not to be. My priority is their suffering. Niillä on ehkä kaksi kolmeus. Popin ilma sieltä. Ruomään. Okei. Ei se ostanutkaan, se tuli katuman päälle. Mihin sä haluat ulttaa? Mä teen vai. Onko? Blinding! Mä asuin siihen. Siellä on. Grenade! Mä tiedät, mä haluan. Ei varmaan. Saitti. Ai jaha. Oh. Ai vittu longi. Ai tulee longesta. One enemy remaining. Hyvä!
Hyvää työtä! That's not ready. I like your work bridge. You're lento. Ei. Me gusta. Oliko? Ei kai. Ei tullut 4. Joo. Mä tapoin vielä, kun mä kysyin, oliko se 8? Mä tapoin sitä Jamberi. Mä asuin siihen 40. Mä sanoin, että assistisit. Jee. Mä sitä tapoin. Mä ammuin jonnekin. You want to play? Let's play. Flash out. Don't get in my way. Laske sun seinä. Oli siellä ylhä. Mä asuin siellä 60, siellä mun paska on. Mä ajattelin, että se clearaisi koko. Oi vittu, tuli tossa. Se oli se. Kunnan no, se on just täällä suunnassa, niinku meidän hyökkäys suunnassa. Joo. Tulee teleporttas vasen. Kuuleeko näitä ääniä? No siinä. Ylhäällä. No joku ammu se. One enemy remaining. Clutch. Paint check. Charges check. Brakes. Nowhere in no way sight. Confusement, kun joka suunnassa on joku. Mut siis näkyykö se siinä mun näytöllä vai? Joo. Kyllä, se on mennyt. Näkyy jalan kärki. Joo, mennä näkyisiin. Se saakin näkyisiin, kun se hyppäs siihen. No sen sakeen mä näin. No sen sakeen mä yritin. No mä kuolin! Et lähti siltikään ampua. Se ehti tulla sinne, kun sit se ehti lähtee sieltä. Tuolla on. Ah, kaikki on tullut midistä. Meidän karake on karake on nyt. Täältä puolet safe. Tämä on blänää. One enemy remaining. Vittu, mä sanon, mä sain sen. En tehnyt mitään damagea reinaa, se sun mua päähän suoraan. Minne se laittoi ton silmä? Karakea, mutta se on tarpeeksi hyvää. Take what's useful. Come on! Get me in the line of fire! Get me in the line of fire! Menen kahdeksi. Tulee OT-pandaa. Onneksi sit selvitäis tämmöisestä. Ei, näyttää kaikki vaan tulee pois sieltä. Oho. Karin dervis. Vittu se osui mua päähän! Miten se tuon teki? Oh no. Vähän. Queen killed. Kill the queen. Vittu täällä on ruma oppi. Tää on varmaan rumin oppi mitä mä oon ikin nähnyt. Miks siinä on tommonen joku alus? Voi vittu, se ampuu laaseriin. Ei tuu siisti. Mikä tää puukko oli? Sä et tiltä... Nuu, et sä ois sanoa tolleen. No ei. Nyt on kaikkea.
Let's flush them out. Mä en tiedä, onks Evenissä ketään? Ei vittu, se ei taskaan. Voi vittu, varkaa pommi! Ylhää Heavenis. Come on. Heavenis. Miten mä en osu? Mulla on tähtää vittu suoraan nyt tähän päällä. Reko ei varmaan ehtinyt recoveraa perseessä. Kaki, kare, jäävitti. Vallasta. Ei yhden tehty hyppiä. Makaro. Tataa. Time to take these arms for a spin. Golfpa. Mess. Load. Mihin mennään? Mihin sä haluat mennä? Mä teille. Right there. Okay. Varmaan spekuun. Spekuun. No spekuun! Mä sanoin sen noin. Ai vittu se ei... They will cover. Bombardier. Light. Let's go. The hunt begins. Grenade. Enemy spotted. Ai saatana. Tunne kurkkas kahdestaan. 98. One enemy remaining. Reloading. Out of charges. Vai vittu! Mä tain sen vielä vasemmaa. Liian vasemmaa. Näki just siinä reunassa. Mä näin sen jalan. Kuulitko se tuli... Liikkuu, pääs liikkuu. Tässä aseessa on joku tämmönen... Omenin kakka. Kato. Kato sen, mikä mä käytin. Mikä sä vein tota mun... Ihme omeni. Niin, mun aseessa on omeni kivees, tosi kiva. Pääs karkuun. Oi saatana, niitä tuli kaksi. Omeni 69. Phantomin pääs 69. Oi. Mäkin tuo eni. Voi vaan ampu mut soken, sitä ei kiinnostunut. Careful now. Se oli vähän fakio. Ehkä se oikeesti sokee. Sitten on tottunut siihen. Last player standing. One enemy remaining. Aika me voitettiin tää. Joo. Kyllä, kyllä. Match point. Stamp out their last breath. Näytti ajoittaa vähän. Onko se enää aina joo, venäläisiä. Mä en hävitä. Jep. Tai ehkä joku noista on kyllä varmaan noin. Varmaan toi 55. Voi olla. Tai sit se on taimaalainen ja se on vaan ha. You want to play? Let's play. Ai vittu, se on silmä. Tuli tää. Reloading. Tuo kahta. Ja saattaa silti mun mielestä damagea, kun sä kattoo tolleen. Tosiaan toisella puolella. No lavoilla sitten.
Jep. Kuija haija. Kaija kuija. Voi ylhäällä. Joo, älä ota damakea. Ne. Älä hyppää täällä. Attackers win. Me voitettiin. Yeah. Woo. Lolololo. Torolololololololo. Kerranko. Oho, mä olin toka. Mä olis mä tehnyt vittu mitä. 19 tappoa. No, se on vähemmän kuin sitten 20. Miten meidän reinat on viimeisiä molemmat?